ensimmäistä kertaa myös tällä, että niin sanottua kunnon grass ice rataa. Huomaa, se ei helppoa ole, jos ei siihen kokemusta ole, vaikka luistelutaitoa löytyy. Rohkeita kavereita kuitenkin, tätä rataa ei ole päässyt harjoittelemaan aikaisemmin ja täältä lisää näitä sankareita tulee koko ajan alas. Jäädäänkö tietysti sen verran vielä, että rata on 330 metriä pitkä, korkeusero on 45. Kurveja on 9 kappaletta, vauhtia parhaimmillaan 60 kilometriä tunnissa about ja rajoja. Ja näistä kansallisen sarjan nimistä siellä on Ville Silvasta, toinen Joukkimainen, Joni Joukkimainen, Mirko Lahti. Ville Silvasta, sitten on Konstantin Bolinin Venäjältä, Mirko Lahti ja Jere Lehto. Siinä näitä nimiä tästä kansallisesta sarjasta ja vähän vaikeuksia on. Mikka Joukkimaisen pikkuveli ensimmäistä kertaa mukana näissä Grass Dance-kilpailuissa. Ja totta kai tämä on vaikeeta luistella näitä ratoja ensimmäistä kertaa, mutta niin kuin näette, nämä kaverit on taitavia luistelijoita, mutta kun jää pettää alta, niin kukaan ei mahda sinne mitään olosuhteita. Tosi haastava tällä hetkellä. Täytyy olla kyllä ihan maailman huippuja, että saa tuollaisia aikoja. Sen takia hattu nousee tällä hetkellä tuolta kärkipaikkaa aikalaskuissa pitäville sankareille, Scott Gruxallille, Marco Dalagolle, Dean Moriartylle ja muille, että tällä päivänä näissä olosuhteissa pystytään peittoamaan Fabio Melsin aika eiliseltä. Todella kovaa luistelua. Kuvissa Ilian Brown. Nopeinta siis finaaliin ja tällä hetkellä tässä finaalipaikassa on kiinni 4 suomalaista. Paavo Lindrup on siis 8. kun vielä kansallista sarjaa katsotaan. Paavo Lindrup 8. Miikka Joukkimainen 12. Markus Juola 22. Antti Tolvanen 27. Nämä 4 suomalaista menossa tämän illan finaaliin, jossa siis tänään karsittuna, kun aiemmin on ollut 64 laskijaa, nyt tänään siis 32 olosuhteista osin johtuen. Ja valitettavasti siellä 33 tällä hetkellä on ensimmäisenä putoajana Suomen Toni Heikkilä. Tämä on kyllä pettymys Tonille. Tonilla on erittäin vahva kausi kuitenkin ja erittäin hyvää luistelua tuossa. Täytyy sanoa, että nyt ihan oikeasti Team Finlandissa ja maajoukkueessa 3 tuntia luistelee. Se on Miikka Joukkimainen, Paavo Lindrup ja Toni Heikkilä ja tämän kauden kovimmista tiimeistä. Ja kollega eli Mikko tässä vieressä, niin Mikko Leppilainen sijoitus on tällä hetkellä 39. ja 29.95 Mikko aika, se jää nyt 7 pykälää siitä finaalipaikasta, mutta paremmin kuin viime vuonna. Kyllä se nimenomaan lähti tavoittelemaan paikkaa tässä 64 parhaan joukossa. Jos olisi tiennyt tämmöisen kuvion, niin totta kai siitä olisi nipistänyt pari sekuntia pois. No ei vaan. Kyllä kaikki me annettiin ja niin kuin nähdään, niin tämä rata on armoton. Ja jos siellä horjahdus tulee, niin se kyllä syö heti aikaa sen verran. Ja tuolla kärjessä ja tuossa 32 parhaan joukossa on sen verran tiukkaa, että kyllä siinä täytyy tosi onnistunut rani olla. Eikä saa yhtään himmailla, niin kuin tässä kuitenkin vähän vanhempana isämiehenä joutuu vähän selkää nostaa pystyyn. Niin ei ole enää ehkä semmoista tappamisen meininkiä, niin kuin ehkä noilla nuorilla. Mikko on niin vaatimaton. Kärki karsinnassa ja karsintalaskujen jälkeen on seuraava. Siellä on Scott Gruxallilla paras noteeraus 26.71. Marco Dallaa kun kakkosena 27.6. Markus Juola 22. 2867 ja Antti Tolvanen 27. 2889. Finaaliin mentiin ajalla 29.04. Denis Novoshilov on venäläislaskija, joka on tällä hetkellä viimeisenä finaalimiehenä 32. Joten siinä tämä lista. Tässä Denis Novoshilovin, kun mainitsin, niin täytyy mainita, että täällä on todella mielenkiintoisia tarinoita näiden urheilijoiden taustalla. Ja Denis on yksi näistä tämän kauden ikään kuin tulokkaista, joka tuli niin sanotusti puskista. Hän on erittäin vahva lumilautailija, josta
harva tiesi, että hänellä tuollainen luistelutaito on, ja kun hän lähti kokeilemaan tätä lajia, niin ajat olivat niin kovia, että venäläiset päättivät, että tähän jätkään panostetaan, ja se on kannattanut. Hän on jälleen kerran 32 parhaan joukossa. Juuri näin, ja tässä vaiheessa Mikolta on hyvä kysyä, kun olet nyt tätä lajia jo vähän pidempään harrastanut, niin onko tullut uusia asioita mieleen, ja miltä se nyt, kun vuoden kahden jälkeen olet kisannut, niin miltä laji sulle avautuu, millaisena? Kyllä ehdottomasti täytyy sanoa, että nämä huippujätkät on huippu-urheilijoita, he panostaa tähän täysillä. Ja jos katsoo näitä videoita, mitkä löytyy tuolta Red Bullin sivuilta sekä myös YouTubesta ja heidän omilta Facebook-profiileilta, niin näette heidän tapojaan treenata. Esimerkiksi kesällä siellä on todella mielenkiintoisia, innovatiivisia tapoja harjoittaa sekä kuntoa että tätä lajia. Siellä paljon mennään rullaluistimilla, noita BMX-pump-ratoja, siellä vesi hiihdetään, siellä juostaan Itävallan alppimaajoukkueen kanssa alpeilla portaita ja mäkiä alas ja ylös. Ja kyllä se on kovaa treeniä. Ja täytyy vielä mainita nyt, kun tässä on kohta alkamassa tuo round of 32, eli nämä 32, jotka tulevat neljän luistelijoiden hiiteissä. Äsken, jos oli vaikea pysyä yksin pystyssä tuolla radalla, niin yhtä aikaa kohta radalla neljä jätkää kilpailemassa kahdesta kärkipaikasta. Todella mielenkiintoista tulee, ja jos Crashed Ice on nimensä mukaisesti täynnä niin sanottuja törmäyksiä, niin kohta niitä tulee. Joten finaali odotellessa. Kiitoksia Mikko näistä sanoista ja odotellaan finaalia.